Hei, loppukesän lämpö on levinnyt Suomeen ja tavanomaista lämpimämpiä päiviä on luvassa vielä tuonne viikonvaihteelle asti. Perjantaina maan yli lännestä itään kulkee sadealue, jonka alla lämpötilat ovat jäämässä 20 asteen vaiheelle, aivan Lapissa jopa tuonne noin 15 asteeseen. Sateen jälkipuolella päivä nopeasti poutaantuu jälleen ja aurinkokin paistelee. Maan länsiosassa voidaan vielä mittailla tuossa perjantain aikana hellen lukemia. Lauantaita kohti sade yöllä liikkuu itään ja vähitellen siitä häipyy pois. Ja päivästä on laajalti tulossa poutainen, mutta pilvisyys on hieman runsaampaa ja lämpötila jää tuonne 20 asteen vaiheelle. Etelässä ollaan pikkasen 20 yläpuolella, pohjoisessa vajaassa 20, päivä kuitenkin on pikkasen selkeämpi. Ja poutapäivät jatkuvat sunnuntaita kohti. Sunnuntaina päivä kuitenkin aurinkoistuu tuolta aivan eteläisimmästä osasta ja pohjoisessa on jonkin verran pilvisyyttä liikkeellä. Lämpötila kohoaa jälleen hätyttelemään hellen lukemia etelässä ja maan keskivaiheilla. Pohjoisessa päivä lämpenee 20 asteen vaiheille. Tuossa viikonvaihteen jälkeen uusi sadealue saapuu lännestä ja jälleen pyyhkäisee koko maan yli itään. Ja siinä samassa tönäisee helteisimmät ilmamassat kauemmaksi. Siinä samalla korvautuvat nuo lämpötilat syyskuulle tavanomaisemmilla, jotka ovat pohjoisimmassa Suomessa noin 10 asteen tuntumassa ja eteläisimmässä Suomessa lähemmäksi 20 astetta. Lämpimät päivät ovat kuitenkin haarukassa 15-20 astetta koko maassa. Viileämpinä päivinä lämpötila vaihtelee Pohjois-Suomen noin 10 asteesta Etelä-Suomen noin 15 asteeseen. Sää on myös epävakaistumassa, joten sateita on liikkeellä, mutta siinä samassa myös ukkosia.